Se on Ville tässä taas, morjesta. Syksy sieltä alkaa nyt vääjäämättä koittamaan ja alkaa noin ruohonleikkuut pikkuhiljaa tämän vuoden osalta olla leikattu, mutta on tossa vielä muutama viikko ihan potentiaalista leikkausaikaa ja tuntuu se ruohokin tällä lämpimällä syksyllä niin ihan vielä kohtalaisesti kasvava. Syksy on aiheuttanut ihan mielenkiintoisia juttuja, nimittäin se, että puista tippuvat lehdet tekee tuosta nurmikosta melko liukkaan, ja se liukkaus taas aiheuttaa sitä, että ei ole ihan 1 tai 2 kertaa, kun leikkuri on pelastettu maastoutuneena rajakaapelin toiselta puolelta. Niin kävi taas tänäänkin, eli siellähän se oli puskassa, ihan selvästi yritti päästä piiloon, ehkä alkaa se ruohonleikkuutyö sitten pikkuhiljaa riittämään. Leikkurin kun sieltä availee ja katsoo luukusta, että mikä on syy, niin syyhän on se, että pysähdytty on siitä syystä, että ollaan alueen ulkopuolella. No, siitä selviää aika helposti, ei muuta kuin leikkuri kyytiin, vähän isoimmat roskat pois, ettei renkaat enää niin paljon sutis, sen jälkeen leikkuri käyntiin ja taas mennään. Eli ihan mielenkiintoinen juttu on tässä nyt syksyllä ilmestynyt.